Lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Helminauha-podcastia. Tässä Helminauha-hankkeen toteuttamassa podcastissa tarjoamme monipuolisesti tietoa lahjasoluteemoista. Helminauhan tehtävänä on tuottaa tietoa ja tukea lahjasoluteemoista kaikille lahjasoluhoidoilla lasta toivoville ja lapsiperheellistyneille sekä lahjasoluhoidoilla alkunsa saaneille. Helminauhan tuottamasta tiedosta ja toiminnasta löydät lisätietoa verkkosivuiltamme osoitteesta www.helminauha.info. Voit myös seurata meitä Instagramissa tunnisteella @helminauhaperheet. Minä olen Helminauha-hankkeen hankevastaava Jenni Huhtala ja haastattelen tässä podcastissa lahjasoluhoitojen parissa työskenteleviä ammattilaisia sekä henkilöitä, joita lahjasoluhoidot koskettavat henkilökohtaisesti, kuten lahjasolujen avulla alkunsa saaneita henkilöitä. Helminauha-podcastin 3. jakson vieraana minulla on munasolujaan 90-luvun lopussa lahjoittanut Pirjo. Keskustelemme hänen kanssaan siitä, millainen merkitys munasolujen lahjoittamisella on hänelle ollut, mitä hän nyt ajattelee siitä. Kuulemme myös, onko hänelle selvinnyt, onko hänen lahjoittamien munasolujen avulla joku saanut alkunsa. Oikein lämpimästi tervetuloa Pirjo tähän Helminauha-podcastiin. Mitä muuta haluat vielä kertoa itsestäsi? Kiitos Jenni mahdollisuudesta tulla kertomaan omista kokemuksistani. Olen siis Pirjo, työskentelen lastensuojelujärjestössä ja toimin myös psykoterapeuttina. Joo. Ja sitten tosiaan tässä podcastissa sä oot nyt sitten vieraana kertomassa tästä sun munasolujen lahjoittamisesta. No miksi sä lähdit silloin aikoinaan lahjoittamaan näitä sukusolujasi? Itselleni äitiys on ollut aina hyvin merkityksellistä ja olen itse raskautunut helposti. Ystäväpiirissämme on kuitenkin ollut useita pariskuntia, joille lapsen saaminen on ollut vaikeaa ja he ovat kärsineet lapsettomuudesta. Joo. Ja koska ensimmäinen koulutukseni on sairaanhoitajakoulutus, niin tiesin tästä lahjoittamisen mahdollisuudesta ja kiinnostuin siitä viimeisen raskauteni aikana. Joo. Eli tavallaan se, että sulla on se oma hyvä kokemus olla äiti ja se raskausaika ja muu, mutta sitten myös tullut se lähipiirin kokemusten, lapsettomuuskokemusten kautta ymmärrys siitä, että osa tarvitsee näitä lahjoitettuja sukusoluja, jotta se lapsitoive voi toteutua. Ja sitten vielä tosiaan 90-luvulla sulla on sitten vielä sen oman koulutuksen kautta ollut se tieto, että tämmöinen mahdollisuus on olemassa ja halusit siihen sitten lähteä. Kyllä, ja ystävien suunnaton suru oli siellä taustalla ja mä ajattelin, että tämä voi olla pieni teko ja mahdollisuus joillekin pareille. Haluaisitko sä jotenkin kertoa jotain siitä, että minkälainen se lahjoitusprosessi sulle oli? Se oli aika merkityksellinen siinä mielessä, että se herätti minussa paljon ajatuksia. Pisti miettimään elämän niin kuin arvoja ja ehkä tämä niin kuin mahdollisuus auttaa muita nousi tämmöiseksi niin kuin merkitykselliseksi mahdollisuudeksi. Sehän jättää aina vähän semmoisen epävarmuuden, että tapahtuuko mitään, onnistuuko yksikään raskaus ja syntyykö sitten näistä lapsia. Mutta prosessina se oli hyvin selkeä siinä mielessä, että tämä oli hyvin niin kuin organisoitu. Minulla oli useita mahdollisuuksia keskustella tästä asiasta, hyvin selkeä niin kuin tieto siitä, mitä tulee tapahtumaan, toki myös sen ammatinkin pohjalta ja sitten semmoinen turvallinen olo, että me voidaan ottaa yhteyttä näiden vaikka hormonihoitojen aikana. Että mä koin, että se oli niin kuin, ja mun oli helppo käydä, koska mä asuin niin kuin lähellä Helsinkiä, jossa tämä tapahtuu. Mun oli helppo myös kulkea sitten näillä käynneillä. Ei se mitään mukavaa ollut. Että kyllähän se on aika kivuliasta. Toki saa kipulääkitystä käyttää ja varsinkin tässä toimenpiteessä, mistä näitä munasoluja sitten ongitaan. Mutta siinä se tieto siitä, mitä se tapahtuu ja sitten se tämmöinen ammatillinen ymmärrys, että tämä on hetken nipsasu ja mulla on kohtalaisen korkea kipukynnys. Ja ennen kaikkea se, että mitä varten mä teen tätä. Että se motiivi oli tärkeämpi kuin sitten ne vaivat, mitä siihen liittyy. Joo.
että se epämukavuus ja muu, mitä siihen liittyy, niin ne oli sitten kuitenkin kestettävissä, kun tiesi, että tämä on tosi arvokas teko ja se just se läheisten lapsettomuussuru siellä niin kuin antoi sulle sitä vielä semmoista vahvuutta kestää sen. Juuri näin. Joo. No tästä on nyt kulunut tosiaan aikaa yli 20 vuotta, eikö vaan, niin mitä sä oot ajatellut tästä munasolujen lahjoittamisesta tässä nyt vuosien aikana ja miten sä oot sitten käsitellyt sitä asiaa sun omien lasten kanssa? No sanotaanko, että mulla on ollut aina tuo vähän takaraivossa se ajatus siitä, että tulisiko joku joskus ovelle kolkuttamaan ja kertomaan, hei, että mä olen saanut sun yhteystietosi ja halusin tulla tutustumaan sinuun. Se on ollut aina mielessä, että nyt hän voisi olla tämän ikäinen tai tämän ikäinen. Ja lapset on olleet siis tietoisia aina siitä, että mä oon luovuttanut. Että mä oon heille silloin kertonut heti, kun semmoista vähän ymmärrystä on, niin että äiti on luovuttanut näitä munasoluja. Ja voi olla, että joskus sitten meille käy, tai äiti ainakin voi tavata tällaisen henkilön. Mutta että hän ei ole niin kuin teidän sisko tai veli. Että äiti on halunnut antaa tämmöisen lahjan, jotta sellaiselle naiselle, joka ei voi itse tulla omilla munasolullaan äidiksi, niin se voisi olla mahdollista. Ja tämä on ollut vähän semmoinen huumorikin, että sitten on aina vähän katsottu, että olisiko tämä vuosi se vuosi, jolloin meidän uusperheen joukkue täydentyisi sitten tämmöisellä lisäjäsenellä. Niin, eli siihen on suhtauduttu ilolla ja sillain niin kuin myötätuntoisesti ja toiveikkaastikin, että saattaisi löytyä. Kyllä, ja Kuopus itse asiassa miettii tätä mahdollisuutta vielä, että hänen ikänsä riittäisi tähän luovuttamiseen. Okei, että sitten voisi niin kuin toisessakin polvessa näitä munasoluja lahjoittaa ja että se on aktivoinut hänessäkin tämmöisen ajatuksen, että tämä olisi tärkeä merkityksellinen teko. No mitä sä nyt ajattelet tästä munasolujen lahjoittajan roolista, että mitä se sulle tarkoittaa? No mulla on ehkä se, että mä koen tärkeäksi niin kuin omalta osaltani auttaa ihmisiä, että on niin kuin yksi mahdollisuus monien muiden joukossa. Mehän on luovuttanut myös verta ja eritelty valkosoluja ja tällaista, tehnyt vapaaehtoistyötä. Niin mä ajattelen, että tämä on ehkä niin kuin sellainen mun tapa ja mahdollisuus niin kuin toimia toisen ihmisen niin kuin hyväksi. Että se on semmoinen aika luonnollinen osa, en mä siitä hirveästi ole puhunut. Että ehkä semmoisissa yhteyksissä, missä mekin on tavattu, niin se jotenkin sitten kirkastuu, että hei, että mulla on muuten kontakti tähän teemaan. Ja kyllä lähipiiri on siitä sillä lailla tiennyt. Mutta en mä tiedä, mä en koe sitä mitenkään niin kuin, että se olisi jotenkin sankarillista tai jotain huippuhienoa. Mä ajattelen, että se on niin kuin semmoinen hyvä teko niin kuin muiden joukossa, mutta tämä voi olla sillain merkityksellinen, että jos siitä syntyy uusi ihminen, niin musta se on aina valtava ihme. Niin. Toi olikin mielenkiintoista, kun kerroit, että oot luovuttanut vertasi ja tehnyt vapaaehtoistyötä ja muuta, koska se, mitä lahjoittajien motiiveista tai niistä taustoista tiedetään niin kuin kansainvälisessä tutkimuksessa, niin siellä näyttäytyy juuri nämä samat asiat. Että heillä on ymmärrys lapsettomuuskokemuksesta, saattavat tehdä jonkinlaista vapaaehtoistyötä ja ovat luovuttaneet esimerkiksi verta. Että siinä tuli jotenkin hauskasti sulla tämmöinen, että juuri nämä samat elementit täyttyi sulla. Ja sanoitkin siitä, että se lahjoittajan rooli on sulla ensisijaisesti ollut se ajatus, että sä teet hyvän teon jollekin toiselle, joka lasta toivoo. Ja meillähän toki hedelmöityshoitolakiinkin on kirjattu se, että sukusolujen lahjoittajalle ei ole mitään oikeuksia tai velvollisuuksia sitä lasta kohtaan, joka mahdollisesti syntyy tai saa alkunsa näillä lahjoitetuilla sukusoluilla. Niin mitä sä just tästä puolesta ajattelet, että onko sä ajatellut, että sulla olisi jotakin velvollisuuksia tai oikeuksia tätä henkilöä kohtaan? Ehdottomasti ei. Että mä katson, että se on niin kuin lapsen oikeus saada selville suku niin kuin taustansa. Ja sitten se on
lapsen kanssa siis päättää, haluaako hän selvittää sitä ja haluaako hän tavata ja haluaako hän pitää sitten yhteyttä myös jatkossa. Eli että se on täysin sen lapsen määriteltävissä, että mitä sen tiedon kanssa tekee ja miten etenee ja minkä verran esimerkiksi sitten vaikka sitä lisätietoa hakee lahjoittajasta. Että se on ollut sulle ilmeisesti alusta asti selkeä niin kuin tämä rooli, että sä et näe itseäsi vanhempana tai missään sen kaltaisessa roolissa niin kuin suhteessa näiden sukusolujen avulla alkunsa saaneisiin henkilöihin. Ehdottomasti en. Että se on ollut sulle ensisijaisesti tämä hyvä teko. No nyt sitten kun näitä vuosia on kulunut aika pitkään siitä, että tämän lahjoituksen olet tehnyt, niin onko sulle selvinnyt, että onko niiden avulla joku saanut alkunsa ja mitä siihen liittyy? Mä voin ilolla kertoa, että noin vuosi sitten mun otti yhteyttä tämmöinen nuori mies, joka oli saanut mun yhteystietoni. Ja kertoi, tai kysyi, että oletko luovuttanut munasoluja että hän on saanut tämmöisen tiedon ja hänelle itselle on selvinnyt vasta joitakin vuosia sitten, että on käytetty munasoluja. Ja se on ollut hänelle vähän hämmentävä asia, koska vanhemmat ei olleet kertoneet hänelle ja kummitädin oli sitten pitänyt, tai tullut vaan siinä rippikouluiässä, niin tämmöinen kommentti, että eikö vanhemmat ole kertoneet, että sä et tiennytkään tästä. Tullut vähän niin kuin puolihuolimattomasti jossain asiayhteydessä esille. Ja se oli ollut aika kova paikka sitten tälle nuorelle miehelle. Ja sitten kun hän täytti 18, niin hän oli siinä prosessoinut, että hän haluaa tietää. Ja hän oli kiinnostunut sitten siitä, että miksi mä olen luovuttanut ja mitä mä ajattelen siitä. Ja oli sitten myös kiinnostunut vähän niin kuin taustoista. Niin hän oli jäänyt mietityttämään jo aiemmin, että hän on varsin erinäköinen kuin äitinsä. Ja sitten tuli tämä kummitädi, tämä tieto ja sitten tuli vähän kriisi vanhempien kanssa. Ja vanhemmat kyllä kertoi hänelle, että he oli saaneet tällaisen ohjeen, että olisi parempi lapselle, että hänelle ei kerrota tästä alkuperästä. Ja he oli sitä sitten vähän itsekin kipuilleet. Ja sitten kävi näin, että mä sitten kysyn, että miten se on, että haluaisitko sä tavata ihan näin face to face. Ja hän sanoi, että ilman muuta, että hän on tullut Helsinkiin opiskelemaan. Ja kävi ilmi, että hän on pohjoisen poikia, että niissä maisemissa, missä mun on sydämestäni hirveän ihana olla tuolla Lapissa, niin hän on saanut asua lapsuutensa ja nuoruutensa. Ja se teki semmoisen hirveän ihanan niin kuin olon siinä, että hänellä on ollut tämmöiset kasvuolosuhteet. Oli aika jännittävää tavata häntä. Aika liikuttavaakin. Ja olisiko meillä mennyt 3-4 tuntia. Mä olin ottanut varuiksi mukaan vähän valokuvia. Ja keskusteltiin siitä, että mikä mut oli saanut luovuttaa munasoluja, mitä mä ajattelin, niin kuin tässäkin puhuttiin tästä roolista. Ja sitten hän toi esille tätä niin kuin vanhempien toimintaa ja sitten mä ajattelin, että mun oli niin kuin ehkä helppo siinä kohden sitten vähän sillä yleisellä tasolla myös puhua siitä, että mä en tiedä, onko vanhemmat kertonut sulle tällaista, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että mullekin sanottiin, että ei ole suotavaa kertoa, mutta että mä halusin itse jättää niin kuin yhteistietoni ja olen varmistanut vuosien aikana, että ne on käytettävissä, koska mä itse pidän tärkeänä, että lapsella on mahdollisuus selvittää sitä omaa alkuperää, mutta tätä ymmärrystä on tullut vasta niin kuin viime ehkä 10-20 vuoden aikana, eli sen jälkeen, kun mä olen luovuttanut ne solut. Joo. Ja eikö niin, että
kun kerroit, että olet jättänyt yhteystietosi, niin sä oot jättänyt ne sinne klinikalle, missä nämä hoidot on sitten toteutettu. Kyllä. Ja niin kuin siihen sen viestin, että sä oot käytettävissä, jos sitä toivotaan. Nimenomaan näin, että nykyään se onkin avointa. Niin. Ja tämä on tosiaan tapahtunut ennen vuotta 2007, eli ennen kuin hedelmöityshoitolaki on tullut. Ja silloin sen hedelmöityshoitolain jälkeen on sitten kaikki lahjoittajat rekisteröity ja ne tiedot on mahdollista niin kuin virallisesti saada. Mm-hmm. Ja vielä kun sanoit siitä, että vanhempia on ohjeistettu, että lapsen ei välttämättä tarvitse tästä tietää, niin tosiaan 90-luvulla on vielä ollut tällainen ohjeistus. Ja silloin on jopa saatettu ajatella, että se tieto voisi olla vahingollista lapselle. Mm-hmm. Tai että ei lapsi sitä kuitenkaan saa mistään tietää, että ei hämmennetä lasta sillä tiedolla. Mutta tämäkin oli hyvin tavalliselta kuulostava tarina, että sitten joku läheinen, joka tietää, että väistämättä melkein lähipiirissä aina joku on, joka tietää jotain siitä lapsiperheellistymisen tavasta ja niistä lahjasolujen käytöstä, niin sitten läheinen sen kertoo ja saattaa just pitää sitä ihan luonnollisena, että arvelee, että lapsi olisi sen tiennytkin, niin kuin tässä teidänkin tapauksessa. Mm. Mutta tosiaan te sitten tapasitte, teillä oli useamman tunnin tällainen tapaaminen ja kävitte läpi näitä hänen kiinnostuksen kohteita ja hän halusi ilmeisesti täydentää sitä, että kuka hän on tapaamalla sua. Kyllä häntä niin kuin kiinnosti vähän niin kuin sukujuuret, että niin kuin kauempaakin niin kuin mun vanhempia, isovanhempia, että mistä päin ne on. Ja sitten vähän sitä, että minkälainen mä olen persoonana, että minkälaisia kiinnostuksen kohteet minulla on tai minkälainen mun luonteeni mahdollisesti on tai mitä mä harrastan tai... Ja sitten hän kysyy, että saako hän kysyä, että onko hänellä niin kuin, tai onko sinulla lapsia ja että jos niin haluatko kertoa heistä. Ja toki olin lasten kanssa puhunut siitä, että mulla on tulos tämmöinen tapaaminen ja mitä he siitä ajattelee ja sitten, että kutsu vaan kylään. Ja he ovat myös tavanneet. Aivan, joo. Tämä kuulostaa hyvin sellaiselta luonnolliselta tarpeelta, että lahjasoluilla alkuunsa saanut niin kuin kaipaa niitä tietoja niin siitä niin kuin geneettisestä suvustaan ja niistä geneettisistä sukujuuristaan, mitä tässä luettelit, että ne on kauhean semmoisia niin kuin yleisiä kysymyksiä, mitä lahjasoluilla alkuunsa saaneet pohtii. Ja sitten se, että se lahjoittajan tapaaminen tai yhteydenpito lahjoittajan kanssa just mahdollistaa sen, että voi saada niihin kysymyksiin vastauksia, että onko meissä jotain yhteistä luonteenpiirteissä tai joissakin taidoissa ja sitten se ulkonäkö myös, että sitä kautta voi saada niin kuin lisää ymmärrystä itsestään ja kuulostaa, että se teidän kohtaaminen on ollut juuri tämän kaltainen. Mites sitten, kun hän on tavannut näitä sun lapsia, niin onko jotain siitä, mitä haluat kertoa? No, täytyy sanoa, että kyllä nuoret aikuiset on tosi niin kuin upeita ja välittömiä ja niin kuin heittäytyy näihin uusiin tilanteisiin niin kuin uteliaisuudella. Ja kyllä niistä vähän niin kuin samaa näkökin. Musta on aika sinänsä hertas katsoa. Mulla itselläni ei ole, mutta miehelläni on myös poika, niin että olisiko hän ollut kuinka paljon samannäköinen kuin sitten jos olisin saanut pojan itse. Että semmoista niin kuin lempeyttä, tiettyä tuttuutta ja tiettyä vierautta. Että semmoinen, ehkä se, että musta tuntuu, että hän ehti niiden muutaman vuoden aikana olla aika sinut tämän asian kanssa. Ja sitten myös se semmoinen selkeys, että vanhemmatkin oli pystynyt käsittelemään tätä asiaa paremmin ja puhumaan hänen kanssaan, että syntyi se yhteys niin kuin uudelleen vähän vahvistui ja että ei ollut tahallista, että häneltä tätä tietoa on niin kuin pimitetty. Ja sitten itse asiassa nyt viime kesänä, eli tästä ihan reilu kuukausi sitten, olen tavannut myös nämä vanhemmat. Okei.
Ja kyllä mua jännitti. Mä ajattelin, että Villa kaikella mua syynätään ja mitä he haluaa tietää. Ja sitten semmoisella uteliaisuudella, että minkälaiseen perheeseen tämä lapsi on syntynyt. Oli se mun oma ajatus. Hyvin viehättävä pariskunta ja he kyllä kun kertoi siitä omasta prosessistaan ja juurikin niin kuin tässä puhuttiin, että heillä oli nämä ohjeet, että mieluummin ei kerrottaisi ja nämä perustelut, että ei se lapsi tarvitse eikä se ymmärrä eikä sillä ole merkitystä. Kaikki se, mitä me tiedetään nykyään, että ei pidä paikkaansa, että ihan päinvastoin. Mutta hyvällä mielellä ja ehkä kun olen mennyt seuraavan kerran Lappiin, niin piipahdan varmaan kahvilla tai jos he käy täällä Helsingin päässä, että semmoinen, niin kuin, että voimme tavata halutessamme jatkossa niin kuin myös tämän nuoren miehen kanssa, että silloin tällöin pidetään WhatsApp-yhteyttä, silloin tällöin on käyty kahvilla ja hän saa ottaa yhteyttä milloin hän haluaa, kysyä mitä hän haluaa, että se on niin kuin täysin, mä ajattelen, että se on ehkä vähän niin kuin aikuisen kummilapseen. Kummilapsiin on niin kuin samanlainen suhde, että mä muistan jouluna, nimipäivänä, syntymäpäivänä ja sitten saatetaan käydä kahvilla jossain vaiheessa pitkin vuotta. Mutta kyllähän mä niin kuin mielessä pidän, kun mä ajattelen, että mä sitten kerron hänelle, että mä oon aina aika ajoin nähnyt niin kuin näiden vuosien aikana semmoista unta, että joku etsii minua ja tulee meidän ovelle. Okay. Niin se oli aika liikuttava sitten, kun niin hän kuuli tämän. Niin mä sanoin, että sen takia mä oon pitänyt tärkeänä, että ne mun yhteystiedot on olemassa, että sä olet nyt ensimmäinen ja mä en tiedä, löytyisikö sitten vielä muita. Että hän on tehnyt kyllä, tämä nuori mies, niin DNA-testiin samoin kuin minäkin, mutta ei ole ainakaan vielä tapahtunut uutta yhteydenottoa, mutta onhan se mahdollista ja se olisi hänelle ehkä merkityksellisintä, että jos hän tapaisi tästä saman luovuttajan soluista, niin sitten toisenkin tai useampiakin nuoria ihmisiä. Kyllä, koska heidän kanssa sitten on vielä enemmän sitä yhteistä jakamista, koska on tavallaan se sama tausta ja sama kokemus siitä, että on itse saanut alkunsa niillä lahjoitetuilla sukusoluilla. Mutta jotenkin kuulostaa siltä, että sä oot hienolla tavalla tasapainoillut sen kanssa, että sä oot käytettävissä ja että tää on tapahtunut tämä yhteydenpito ja kohtaamiset tämän lahjasolulla alkunsa saaneen henkilön ehdoilla. Että hän on niinku saanut määrittää sitä, että miten te etenette tässä ja ne on niinku hänen toiveita kuunnellen. Te olette edennyt ja että sä oot ollut käytettävissä, oot vastannut kysymyksiin ja tarjonnut sitä tietoa, mutta kuitenkin niin, että hän saa sitä määrittää, miten toimitaan. Ja se varmasti tekee siitä tilanteesta myös sillä tavalla niin kuin turvallisen. Ja tämä kuulosti myös tosi hienolta, että te olette nyt näiden vanhempienkin kanssa sitten tavanneet. Ja varmasti kun sanoit, että oli sulle jännittävä tilanne, niin uskon, että molemmin puolin hyvin semmoinen jännittävä tilanne, mutta oliko myös sitten ikään kuin semmoinen helpotus tai jotenkin hyvä olo siitä kohtaamisesta? Ilman muuta. Ja kun mä ajattelin, että tietysti mulla on niin kuin ammatin suoma etu siinä, että mä niin kuin pystyn ehkä katsomaan näitä niin kuin prosesseja vähän etäämpänä ja eriyttäen ehkä helpommin sen oman tunnetason ja sitten sen, että mistä tässä on kysymys. Että mullahan ei ole mitään oikeuksia, että mulla on vaan niin kuin mahdollisuus saada jotain kontaktia tai näin, että se täytyy olla tästä niin kuin lapsesta lähtöisin tai heidän vanhemmistaan lähtöisin täysin vapaaehtoista. Että jos he haluaa pitää mua tulevina vuosina sit elämässään tai kertoa siitä jotain. Kyllä, mutta uskon, että varmasti oli näille vanhemmillekin merkityksellinen kohtaaminen ja tiedän, että osa vanhemmista esimerkiksi pohtii, että jos joskus tapaavat lahjoittajan tai ovat jollain lailla yhteydessä, että haluavat kiittää siitä niin kuin lahjasta tai jollain tavalla niin kuin siinä tuoda sen esiin ja sen, että on kiitollinen siitä, että on tämän lahjan saanut. Ja kyllä heillä on hieno poika. Ja mikä sen ihanampaa, että sen voi kuulla sitten vielä
sinunkin suusta. Mites monia lahjasoluilla alkunsa saaneita tai lahjasoluilla lasta toivovia lapsen saaneita mietityttää nämä termit, että millä termillä sitten puhutaan näistä niin kuin sisarustermejä ja muita, niin miten te olette muuten määritellyt sitä termistöä, että mikähän on sinun lapsillesi vai puhutteko vaan esimerkiksi etunimellä tai jotain? Tämä onkin hyvä kysymys. Mitähän kaikkea ollaan puhuttu? Etunimellä puhutaan, joo. Mutta mullehan ehkä on semmoinen vähän niin kuin lahjalapsi siinä mielessä, että hän ei ole niin kuin mun lapseni, mutta että hän on vähän niin kuin mun sydämessäni. Kun mä ajattelen lapsia, niin kyllä hänen kuvansa niin kuin vilkkuu tuolla. Että se on kuitenkin sellainen, niin kuin, että mulle oli tosi merkityksellistä nähdä ja tavata hänet tai useammankin kerran näin ja mieli hyvin jossain jatkoskin kuulla, mitä hänen elämässänsä kuuluu. Että meillä on muutenkin sellainen niin kuin monimuotoinen perhe. Että mä ajattelen, että tähän sortin sakkiin sopii hyvin, ollaanpa biologisia tai sosiaalisia tai jotain muita alkuperää, että voi kuulua tämmöiseen niin kuin laajaan perhekäsitykseen. Kyllä. Että mä ajattelen, että mä sitten sanoin hänelle, että sä saat itse nyt sitten niin kuin määritellä, että niin kuin lapset tekee perhepiirustuksia, mihin voi kuulua naapurin kissakin, että sä saat sitten määritellä ja kertoa meistä, jos sä haluat jollekulle. Mutta meille sä olet aina tervetullut ja sä saat niin kuin oot sen sydämellisesti tervetullut tähän perheyhteisöön, joka on jo yli 20 henkinen kaikkien lasten kumppaneineen ja lasten lapsineen, että tähän mahtuu. Että katsotaan, mitä vuodet tuo tullessaan, mutta rukouksissa hän on aina mukana. Niin. Että jotenkin ja kannat häntä silloin sydämessä ja toivot hänelle niin kuin hyviä asioita tapahtuva ihan niin kuin omillekin lapsille. Ja eikö ollut niin, että saatat joskus laittaa jonkun viestin tai muun, että hän tulee niin kuin sulla mieleen jossain tietyssä tilanteessa. Kyllä. Ja siinä mielessä haluat osoittaa hänelle sen. Että joo, hän opiskelee ainetta, joka mulla oli joskus tulevaisuuden semmoinen haaveammatti. Ja hän nyt sitten on valinnut pääaineeksi historian. Aivan. Ja ehkä sitten siihen liittyen, niin mä saatan laittaa, että no kävimme nyt tällaisessa museossa, tiedätkö, että tätä mä suosittelen sulle, koska se on niin kuin meidän semmoinen yhteinen, vähän niin kuin huomaan, se on mielenkiinnon kohde. Joo. Ja näin, että katsotaan, mitä siitä poikii kenties. Mutta sillä tavalla niin kuin osoitat, että hän on tärkeä ja merkityksellinen ihminen sun elämässä ja te avosylin otatte hänet vastaan teidän perheeseen, mutta että hän saa sitten itse määritellä sitä, että minkä verran hän on jotenkin teidän elämässä mukana tai muuten. Ja se kuulostaa juuri semmoiselta hyvältä ja turvalliselta tavalta suhtautua tähän asiaan. Me onkin puhuttu siitä, että tässä sun tilanteessa, kun on oltu siellä 90-luvun lopussa, niin silloin on ohjeistettu tosiaan, että lapselle ei tarvitse kertoa siitä taustasta ja siihen ei ole myöskään saanut minkäänlaista vinkkiä, että miten kerrottaisiin tai muuta. Et siinä mielessä vanhemmat on ollutkin keinottomia, vaikka on ehkä just niin kuin tässä teidänkin tapauksessa, he oli sitä kipuillut, sitä salaamista ja ehkä itsekin ajatellen, että se ei ole hyvä asia. No nythän on onneksi niin, että etenkin silloin 2007 vuodesta lähtien on aina ohjeistettu hoitoihin lähteviä vanhempia, että lapsen tulee saada kasvaa siihen tietoon taustastaan, niin mitä sä siitä nyt tässä hetkessä ajattelet, että tämmöinen niin kuin ohje ja huolenpito niin kuin vanhemmille annetaan? Musta se on äärimmäisen tärkeää, että lapsella on aina oikeus tietää alkuperänsä. Se vaikuttaa kaikkien lapsen kasvuun ja kehitykseen. Että se on sitten niin kuin, mä ajattelen, että niin kuin vanhempien tulisi käsitellä se oma lapsettomuuden suru ja se omat prosessinsa, jotta sitten he kykenisivät niin kuin ottamaan vastaan tämän niin kuin myös tunnetasolla tämän tiedon. Että
mitä se merkitsee heille. Että jos kuitenkin se alkuperä, niin kuin, tai biologinen alkuperä pitää sitten olla sukusoluilla tai siittiöillä. Että sehän ei sitä, mun mielestäni niin kuin se, joka kasvattaa sen lapsen, niin että voi olla se munasoluäiti, jos nyt halutaan äitiydestä puhua, mutta että se on vain se lahja. Kyllä. Ja sitten se, joka sen lapsen niin kuin kantaa, synnyttää, hoitaa tai vain hoitaa, niin hän on kuitenkin se oikea äiti. Kyllä, että se vanhemmuus on muutakin kuin geenit ja se ei niin kuin geenien mukana automaattisesti muodostu. Ei. Että aina sitä vanhemmuutta täytyy aktiivisesti luoda, aina sitä suhdetta lapseen täytyy aktiivisesti rakentaa sen niin kuin hoivan, hellyyden ja katseen ja perheeseen niin kuin eri tavoin ottamisen kautta. Ja se ei tee sua huonommaksi, jos sä olet saanut lahjasolun. Kyllä. Sä olet ihan yhtä hyvä äiti. Kyllä. Juuri näin, että kun puhutaan siitä ikään kuin geneettisestä katkoksesta, ja sitä on jonkin verran tutkittukin, että onko sillä vaikutusta lapsi-vanhempi-suhteeseen. Ja tutkimukset osoittaa, että ei ole negatiivista vaikutusta, vaan päinvastoin sillä voi olla positiivinen vaikutus, koska siihen vanhemmuuteen valmistaudutaan niin hyvin ja siihen ollaan hyvin sitoutuneita ja ymmärretään, että sitä kiintymyssuhdetta tulee niin kuin aktiivisesti rakentaa lapseen. Mitä sä siitä sitten ajattelet, että nyt sitten tulevaisuudessa näillä lapsilla, jotka on syntyneet tämän hedelmöityshoitolain aikana, että heillä on mahdollisuus selvittää se lahjoittajan henkilöllisyys ihan tällainen virallisesti sieltä Valviran ylläpitämästä luoterirekisteristä, niin mitä sä siitä ajattelet? Musta se on oikeudenmukaista ja se on nyt sillä lailla helppoa, kun rekisteröidytään, että ei tarvitse sitten, koska munkin tiedot olisi voitunut mennä hukkaan ja me emme olisi koskaan kohdanneet. Ja luovuttaja tietää luovuttaessaan tämän asian ja myös sen, että hänellä ei ole mitään oikeuksia, jos ei sitten niitä velvollisuuksiakaan. Että se on vain lahja ja se on hyvin selkeä sitoutuminen vain siihen lahjoitukseen. Kyllä. Ja tosiaan se, että se on sen lapsen oikeus lähteä sitä selvittämään, teki sen sitten täysi-ikäisenä tai myöhemmin. Ja sehän ei niin kuin, sitten vanhemmilla ei ole siihen tietoon oikeutta, mutta totta kai on tärkeää, että vanhemmat on siinä lapsen tukena, jos lapsi sitä kaipaa siinä niin kuin prosessissa ja tietojen etsimisessä. Mutta juuri näin, että se nähdään niin kuin merkityksellisenä asiana niin kuin siinä identiteetin rakennuksessa, että voi saada jonkinlaista lisätietoa siitä, kuka minä olen ja jos tätä kautta sitä voi niin kuin vahvistaa, niin mikä sen hienompaa. Ja juuri näin ehdottomasti se on lapsen oikeus, se tieto. Ja mä ajattelen, että näille vanhemmillekin, erityisesti ehkä äidille, tuli nyt semmoista ymmärrystä, että miksi tämä lapsi on kiinnostunut joistain asioista, että oli niin vahvat semmoiset meillä samat mielenkiinnon kohteet tai joku luonteen piirre kenties, mistä pystyy niin kuin sitä vähän avittamaan. Että se tuo myös niin kuin näille vanhemmille niin kuin sen, että okei, että tämä on tuntunut vähän vieraalta, mutta nyt se on ihan ymmärrettävää. Että ehkä myös siihen vanhemmuuteen sellaista vähän niin kuin tukea, että on oltu vähän niin kuin oudommilla maaperillä, mutta että ne on ihan, saivat selvityksensä ja voimme olla rauhallisin mielin ehkä sen suhteen. Kyllä, juuri näin, että se, että lahjasolulla alkunsa saanut henkilö on kiinnostunut siitä alkuperästään siitä puolesta itsessään, niin se uteliaisuus ei ole niin kuin uhka sille lapsi-vanhempi-suhteelle. Se ei heikennä tai vähennä sitä niin kuin suhdetta, vaan se on uteliaisuutta siitä, että kuka minä olen ja voi saada niin kuin siihen lisätietoa. Niin se on tosi hienoa, että tämä on mahdollistanut myös heille sen oivalluksen tai vahvistanut sitä ymmärrystä, että se lapsen uteliaisuus on siitä häntä niin kuin itsestään lähtöistä ja hän haluaa omaa minäkuvaansa täydentää. Ja se kuulostaakin kauhean tutulta, että juuri näin tutkimuksetkin sanoo, että tämä ulkonäkö, tiedot, taidot,
geneettiset sukujuuret ja terveyshistoria esimerkiksi on niitä asioita, jotka luonnollisesti lahjasolulla alkunsa saaneita kiinnostaa ja sen takia se lahjoittaja kiinnostaa. No sulla tosiaan on nyt aikaa siitä sun munasolujen lahjoitusprosessista ja niistä ajoista, kun ihan tämä niinku itse prosessi oli ja tässä on mennyt useita vuosia välissä ja nyt sä oot myös tällaisessa hienossa, jollain lailla ehkä se ympyrä sulkeutunut, että oot ainakin yhden henkilön tavannut ja nyt myös hänen vanhemmat toiveikkaana odotat, että löytyykö mahdollisesti muitakin. Niin mitä sä haluat sanoa semmoisille henkilöille, jotka nyt pohtii, että oisinko mä sopiva henkilö lahjoittamaan sukusolujani? Mieti rauhassa. Tämä on äärettömän hyvä mahdollisuus muuttaa jonkun elämä ainutlaatuisella tavalla. Että juuri ainakin joillakin klinikoilla puhutaankin tämmöisestä ihmeiden tekemisestä ja pienistä ihmeistä ja se, että se voi olla todella niin kuin elämää muuttava asia jollekin sellaiselle, joka lasta toivoo. No miten sitten nämä henkilöt, jotka on jo lahjoittaneet sukusolujaan ja jotenkin tällä hetkellä sitä asiaa niin kuin pohtivat ja miettivät, niin onko sulla heille jotakin, mitä haluat heille sanoa? Itselle on ollut merkityksellistä tavata tämä nuori mies ja hänen perheensä. Se on antanut mulle sellaisen niin kuin hyvin suuren kiitollisuuden tunteen, että mä oon niin kuin onnistunut. Että kyllä mulla on ollut myös sellainen suru, että mitä sitten, jos tämä kaikki on mennyt ihan hukkaan. Ja mä en saa koskaan tietää, että on ollut myös sitten semmoinen paras palkinto siitä, että kaikki se kannatti. Ja kun näkee, että heidän kohdallaan tämä on todella ollut niin kuin se suuri ihme. Ylipäätään mä ajattelin, että lapsi on aina ihme. Ja kun se itselle on syntynyt aika vaivattomasti omasta toiveesta melkeinpä, niin että heille se on todellakin tämä maailman suurin ihme, niin kuin tämäkin pariskunta kertoo. Että siitä he on kovin kiitollisia, että heillä on näin ihana poika. Kyllä. Että jotenkin voi niin kuin sydämessään kantaa sitä ajatusta, ne jotka on sukusolujaan lahjoittanut, että on tehneet merkityksellisen teon ja niin kuin mahdollistaneet jollekin tai itselliselle tai pariskunnalle sen, että se heidän lapsitoiveensa on voinut toteutua. Ja se, että sulle se on ollut merkityksellistä tavata se lahjasoluilla alkunsa saanut, mutta myös sulle on ollut merkityksellistä se, että hän on saanut määritellä sitä, että miten se minkälaiseksi se teidän suhde muodostuu tai tapaatteko tai muuten ootteko yhteyksissä, että se on ollut sulle tärkeää huolehtia myös siitä, että hän niin kuin ikään kuin johdattelee sitä teidän suhdetta. Joo. Kiitos Pirjo. Meillä on ollut todella kiinnostava keskustelu tästä sun tarinasta ja siitä, että sä oot lahjoittanut niitä munasoluja ja oot tosiaan kulkenut tällaisen hienon matkan ja saanut sille myös tosi arvokkaan, no en tiedä, ei päätöksen, vaan tästä on alkanut jonkinlainen uusi ehkä elämänvaihe ja teidän niin kuin perhe on laajentunut sitten tällä yhdellä henkilöllä tai ehkä jopa ikään kuin hänen vanhemmillaankin. Kiitos todella paljon, että sä olit tässä podcastissa vieraana. Onko vielä jotain sulla mielessä, mitä haluat sanoa kuulijoille? Voit tehdä ihmeitä. Harkitse luovuttamista. Oikein hyvin sanottu. Kiitos, että kuuntelit tätä Helminauha-podcastia. Tämä on osa Helminauha-hankkeen toimintaa. Tätä jaksoa saa lämpimästi suositella kaikille, joita aihe koskettaa tai kiinnostaa. Ja kiitos Pirjo, että olit täällä. Kiitos Jenni, että sain tulla.